Miten jos laittaisi sun lakimies ja sukin haastaa mun nisken oikein? Se on röyhkein pikku, mikä on mä ikinä tavannut. Kun mä saisin euroon joka kerta kuusi talveen. Tää on mun. Se olikin aika halua. Ei ole yksinkertaisesti mitään järkeä maksaa 400 000 osakkeista, jotka ei edes kuulu kuolinpesälle. No mieshän sitten kuitenkin se toinen puolikas. Niin, se ei ole meitä. Ei, Palautetaan ne Niklakselle. Niin sillä pulma on ratkaistu. Ja, mutta silti meille jää ne verot maksettava. Me ei voida mitenkään todistaa sitä, että ne Niklaksen rahat papan tilillä, että ne oli lainaa. Mutta millä me pystytään maksamaan se? Aina meillä on sellaisia rahoja. Niin. Ei kun me pidettäisikin ne Niklaksen osakkeet perikunnalla, mihin mä en todellakaan voi suostua. Niin meidän pitäisi silti myydä ne, jotta me saadaan ne verot maksettua. No sitä mä koitin sanoa. Me myydään ne. No mulla ei sopiva ostajakin. Tero Kuuslahko on ilmaissut kiinnostuksensa. No eihän me nyt